Nyt ollaan siirrytty Viking Line Amorellalle. Mitä sä osaat kertoa tästä aluksesta? Kyllä mä osaan tästä vaikka mitä kertoa. Tää on oikeastaan koko uransa, lähes koko uransa ajanut tätä Turku-Tukholman väliä. Ja tää on valmistunut tuolla Kroatiassa Splitissä vuonna 1988. Ja silloin tää luovutettiin Viking Linella. Semmonen 176 metriä pitkä matkustaja-autolautta. Onko täällä jotain sisaraluksia? Täällä on sisaralus, on semmonen kuin Isabelle-niminen, entinen Isabella, joka ajoi aikoinaan myöskin tätä Turku-Tukholma-väliä ja myöskin Helsinki-Tukholma-väliä. Isabellehän ajaa nykyään Riika-Tukholma-väliä. Siinä Turku jää taakse. Mitäs meillä on seuraavaksi ohjelmassa? Meillä on tässä nyt ohjelmassa seuraavaksi semmoista, että kohta mennään aamiaiselle, varmaan tässä seuraava tunnin sisällä. Ja sitten ihan laitetaan Turun kaunista saaristoa ja ehkä käydään saunassa. Ja sitten tuossa kahden aikaa tullaan Maarianhaminaan. Ja Maarianhaminassa sitten vähän aikaa bongaillaan muita laivoja. Ja sitten kello 16 niin siirrytään tuohon Rosellaan. Ja Rosellalla ajetaan sitten tuonne Kapeltsääriin, tai matkustamme Kapeltsääriin. No niin, harvinaisen aikaista huomenta kaikille laivamatkailuystäville. Tänään on torstai 15. päivä syyskuuta ja kello noin 8.45. Turun satamasta irtaannuttiin hetki sitten ja ollaan tässä Viking Linen Amorella laivassa. Ja tästä sitten ajetaan semmonen 5 tuntia Maarianhaminaan ja Maarianhaminassa sitten alkaa itse toiminta. Laiva bongaus. Toivotaan, että siellä on laivoja. Mitä bongaajia? Keli ei tämän parempi voisi olla. Tämmönen puolipilvinen. Aika lämmin keli on luvassa. Ja Maarianhamina on luvattu 20 astetta ja auringon paiste. No, Joni, mitkä on fiilikset? Talviturkin mukaan, että pärjäis, mutta täällä on tosi lämmin keli, että no vähän se tuulee, piti olla ihan tyyntä, mutta eihän merellä varmaan koskaan ole tyyntä. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Nyt näkee tämän Turun saaristo ja tämän laivareitinkin sitten niin kuin päiväsaikaan, että mitä reittiä nämä nyt laivat sitten kulkee. Ihaillaan maisemia ja nautitaan elämästä. Näinpä. No ainakin täällä on vähän uudemmat puhelimet kuin Boris. Joo, se on näyttäisi olevan nyt mikä tässä on ja vähän on isompi hyttikin. Se on totta. Joo. Mutta missä meidän televisio? Ei edelleenkään ole. Ei ole edelleenkään telkkaria, mutta mulla on kyllä varatelkkari mukana. Miten me saadaan nyt aikakulma? Mä kyllä lähinnä ajattelin, että olisiko kaljottelu ollut kivaa, mutta tähän tämä maailma on mennyt. Mennään jahtaamaan pokemoneja. Kyllä.
Tässä kulkeekin MT-kiisla sopivasti rinnalla. Oli noin salaattipöydät puoliksi jo syöty, niin en kehdannut niitä kuvata, mutta tällainen aamiainen. Aina vaan ylemmäksi ja ylemmäksi. Takin mukaan, mutta eihän se mitenkään ole päällä. Että... Aivan, aivan. Se ei aina lotossakaan voi voittaa. Aivan kuitenkin kumerat. Kyllä. Kyllä. Joo, tosiaan ollaan täällä Amorellan yläkannella ja
Joni, nyt voisitte ilmailusten asiantuntijana kertoa, että mikä tässä on. Siinä on Amorellan rukka. Tällä lähemmäksi ei päästä, mutta katsotaan jos päästä tuonne ihan rukkaan sisällä. Siitä mennään ottaa nyt selvä. Rukkalle ei päästä, mutta saunassa tuli käytyä. Oikein kahden kiukaan laitos, erinomainen. Nyt ollaan täällä Seaside Cafeessa. Näin on päivätanssittu ja Viigi Amorella on saapumassa Maarianhamina Ahvenanmaalla. Todellisuudessahan me ollaan jo kiltisti jonottamassa seiskakannella ulospääsyä kaikkien piknikristeilijöiden kanssa, jotka vaihtaa alusta Maarianhaminassa. Ne kulkee suoraan putkea pitkin Viigin Graceen, kun me taas mennään maihin. Nyt näkyvä kuvamateriaali Viigi Amorellasta on kuvattu vuosi sitten syksyllä 2015. Toivottavasti piditte Viigin Amorella videostamme. Seuraavassa eli kolmannessa jaksossa kuvaillaan muutamaa alusta Maarianhaminan satamassa. Tervetuloa mukaan!